Tää on noin. Joksi pyörii? Joo. Niin kerro nyt, mitä tähän mestariteokseen on menny. No, siinä on tota... Nordic Berries ja sitten on Finlandia Grapeä. Vanhusmarjaa. Niin siis toi Seljamarja, joo. Elderberries. Laitetaan tää nyt tähän näin. Niin kuin tota... Jos niinku ihmiset kysytään, että miltä näyttää niinku cocktail, niin, niin kyllä se mun mielestä on aika pitkälti tässä näin. Mut siis... Mutta tota, siis Seljanmarjaa ja mustaherukka ja sitten oli mitä kaikkea? Finlandia Cranberry, sit on toi... Finlandia Grape ja sit on toi Nordic Berries ja Very Grape. Joo, niin seikattuna vaan kaikki. Joo, mulle seikki. Kyllä, kyllä. Siivu appelsiini ja semmonen pikkupojan pippelinpäin kokoinen chiliä. Puolikas passoa hedelmä. 2 senttiä vaniljavodkaa, milmi kuorenta dressiä, että katsotaan sokerilientä, 2 senttiä tyrnimehua. Seikkäin. Seikit, tuplasiivilöinti. Ja se on tuo. On, mutta se on parempi, jos siihen laittaa vähän ihan pikkasen enemmän chiliä. Ihan vähän. Selvä. Hokkilaita kouluttaa niin baarimestareiksi. Siellä voitti semmonen puolukka pirtelö sen niinku kermaa jäitä, mansikka siirappii puolukka votkaa ja pirtelöksi voilà. Miten ne hankin ne omis, siis niinku nämä Altian kouluttajat, että tulee innovatiivisuutta, keksellisyyttä, jotain oikeasti kunnon drinkki, mutta sen raati koostuu sitten näistä pikkutöistä myös. Tää on ihanaa puolue, tämmöistä pirtelöä, me tullut kyllä tämän Ivarin juomaan tämmöistä. Sitten kaikki niinku, se vanhemmat tyypit, jotka siellä oli, niin niiden juomat siis niinku, hyvin vittu minkä makuista, mutta voitko sä maistaa näitä makuja? Että se, että jos ei... No niin, jännittävä drinkkipaja jälleen, elikkä täällä olisi tämmönen muki, jossa on, siellä on pohjalla, ja siellä onko sitä mustikka vadelma soppaa, sit se on vähän limemehua, Nordic Berries vodkaa, mitä kaikkea siellä oli, marjasälää. Sit se on sitä musta herukka, elderberry meininkiä. Ja nyt tästä tulee siihen tommonen niinku pienimuotoinen kerma valkosuklaa floatti, joka jäi rajalta aika hämäräksi. Mutta tota, sanotaanko, että on siinä näköä? Niin. Vai mitä täällä on herrat mieltä? Joo. Siis tämähän niinku vois selkeämpi tää raja, jos, niinku, jos sen tekis vaan silleen, että tää olisi vaan tietysti semmoista tosi tiukkaa puuroa. Niin, et nyt kun se on vaan tolleen tehty niinku noista niinku mehusopista ja tälleen näin, niin se jää vähän tolleen noin niinku. Mut ei se mitään, siis niinku tässä testataan perusideoita, että miten mikäkin voi olla niinku ja... Oha, tää nyt sen näköinen. Ennen testaa, niin aina löytyy. No niin, mestari täällä taas kentässä. Alkaa selittää. Rock'n'roll. Pirun hyvä juoma. Bostonin lasiosaa. Appelsin kuori. Anna sille vähän nuijaa niinku mummulle hangissa. Ja puolikas passiohedelmä. Ei kuoria siihen. Sentti sokerilientä, 2 senttiä kookoskermaa ja 2 senttiä Finlandia Grape. Shake it ja siivilöi mielellään tuplana, et halua siemeniä lasi. Apina. Tässä ex-runkkari neuvoo, ei siemeniä lasiin!